Niin. Ainakin Ruotsissa on kaikki digitaalista. On perustaukot ja kaikki. Joo, tää. Kyllä on. Älä nyt kun mä housia, niin nostele niitä yksi vilvaa siellä. Perhosia täällä Tansomuseossa. Kyllähän täällä on suomeksi, että on siinä mielessä hyvä. Ja. Kettuja kohta täältä Tansson museosta. Täällä ei ole enää suomeksi, mutta kun toi on yleistä. Komeita on perhoset.
Tämmösiä kyllä suopareita Tromsøen museossa. Ettekö te nyt saa kunnon hankaimia, kun hän puottaa aerot aina. Saamalaisasu. Mitähän tää näyttää, kun nää vinat kuvataan telkkarissa? Onko se lopeliksit siinä välissä? On lopeliksit. Poistumme Tromsøen museosta.